Valmistetaan tänään tota perus makaroni jauheliha sekoitusta. Siihen tulee tämmönen iso punasipuli ja voita ja sikanautaa ja ruokakermaa ja grillmiksi mauste. Salt ja pepperi, karlikkia. Sitten vähän vielä tota on for all. Elikkä näitä nyt tulis tohon noin. Koitetaan noilla pärjätä. Tai ainakin pitkän pärjätään näitä. Siellä on vesi tulossa tonne meidän makaroneihin. Vesi tulossa meidän makaroneihin ja sitten meidän punasipuli, sitten voita, arelan kunnon voita. Noin. Sinne. Sitten meidän sipulit. Sitten vähän tota sokeria. Vähän tuonne veden joukkoon öljyä. Sitten otetaan meidän sikanauta. Sinne meni sikanauta. Tämä on kanssa aika helppo. Helppo ja hyvä. Levyä vähän pienemmälle. Neloselle tosta noin ja sit otetaan ensimmäiseksi salt, pepper, karlikki ja poppamiehet. Todella hyvä mausto. No, sitä saa aika reilusti. Sitten grillmix, chili pepper, karlikki.
sitä vähän vähemmän, mutta sopivasti. Noin. Sitten On For All, ihan helputin hyvä. Noin. Sitten vähän valkosipulia. Pari kynttä vielä tonne. Noin, sinne pari kynttä. Niin, ja sitten meidän ruokakerma pistetään hetken päästä. Ensin pistetään noin. Ui perkule. No. Ei ollut tota makarjoonia, niin pistetään spagettia. Noin. Siinä on vähän spagettia kattilaan. Vuostaan ne sitten melkein itsestään jo meneekin tonne. Ja toinen vielä. Sama kai se on. Missä muodossa toi makaroni tossa on? On muuten sitten helkutin hyvä leffa Harper's Island DVD editioni. Tää kertoo sellaisista murhista, kun ne menee tonne saarelle ja tolle. Kattokaa ihmeessä hei. 13 jaksoa ja Euroiisti, tuore puristettu graniittiomena täysmehu, otetaan sitä vähän ruokajuomaksi ja joku femman makso suunnille vähän yli toi koko purkki. Ollut kyllä ihan hyvä mehu. Noni, terve. Tässä olisi tää meidän safka. Tuli tuommoista ihan hyvän näköinen. Hyvä tuoksukin lähtee. Sitten pistetään tätä sweet chili maustetta tuohon, tai kastiketta tuohon kanssa päälle. Ja maistetaan tuon kanssa. Mä ostin tämmöistä Printepein kastiketta tähän näin, niin kanssani vähän maistellaan. Tää on hyvä kastike kyllä. Tää on Lidlin parhaita kastikkeita, mitä sieltä löytyy. Niin. Ja halpaa, hintalaatusuhde kohdillaan.
Joo. Oikein hyvä. Oikein hyvä. Kyllä, sit vähän kipua mukaan. Eli bring the pain. Noin. Sopivasti tuo. Ja tää on niinku oikeestikin vähän sen oloneen, että jos tarpeeksi laittaa lautaselle, niin kyllä se kipu sieltä tulee. Vähän vielä tosta bring the painia. Joo. Oikein hyvä. Tulee tämmönen sopiva potku vielä tohon. Tähän meidän soossiin. On kyllä todella hyvä. Ei ole liian tullinen ja semmoinen ihan pieni potku tulee sieltä. No niin, mutta ei mitään hei. Mä jatkan tässä syömistä ja pistäkää ihmeessä testiä. Aika halpa ruoka kanssa ja sit jos pistää vielä tarpeeksi tota makaronia tai spagettia, niin monta annosta. Mäkin pistin sen verran vähän tota spagettia, että siitä ei itse syö varmaan 3 annosta. Mut joo, kanian bring the pain on todella hyvä mausse ja sitten toi on just toi Litvistä kanssa toi sweet chili mauste. Jees, ei mitään hei. Hyvää päivänjatkoa kaikille ja näihin kuvia tunnelmiin, se on moro.